Työturvallisuus alkaa askelista. Devisys Original liukueste lisää työturvallisuutta monenlaisissa ympäristöissä ehkäisemällä tehokkaasti liukastumisia. Tuotekehityksemme perustuu kattavaan tutkimukseen VTT:n turvallisuustekniikan laboratoriossa. Tuote on erittäin helppo kiinnittää ja irrottaa. 3M-heijastimet tuovat lisäturvallisuutta pimeisiin talviolosuhteisiin. Liukuesteen kovametallinastat pureutuvat tehokkaasti jäähän. Joustava TR-kumiseos kestää hyvin pakkasta ja pysyy taipuisena myös kylmissä olosuhteissa. Nastat on sijoitettu ainoastaan kengän kannalle, mikä mahdollistaa autolla ajon sekä tikkailla ja portailla kiipeämisen. Jos työskentelet liukkaissa olosuhteissa tai haluat työnantajana suojella työntekijöitäsi kaatumistapaturmilta, Devisys-kantaliukuesteet ovat etsimäsi ratkaisu.